No niin, ja sen A siellä näpyttelee mielitietylleen someviestiä, mutta aloitamme silti haastattelun. Viikateyhtiö täällä pakkahuoneen backstagella. Ja näitä miehiä on nähty tätä Tullin suunnalla tänä vuonna muutenkin. Moneskos keikka tämä on tässä rakennuksessa? Viikateyhtiö taitaa olla vuoden sisään kolmas. Viime jouluna joulupipari KT:n ja Nikon & Tsanin kanssa. Toukokuussa oltiin klubin puolella ja nyt sitten täällä Pankkiksella. Kolmisen tiekiistahan oli kesällä sitten tuolla klubin puolella ja itse oli vielä bonuksena. Oltiin helmikuussa, kun oltiin Haaviston Markon ja sen Jytikin Revohkan kanssa täällä. Kyllä tässä sanotusti alkaa pikkuhiljaa välittyä sille, että Tampereella on mukava käydä. Niin, ja tänäänhän on tupaa. En tiedä, onko ihan loppuun myyty, mutta ainakin täynnä. Eli ette te nyt ilmeisesti ihan liikaa kuitenkaan käynyt. Vai mitä tästä pitäisi päätellä? No ei, vaan se on varmaan niinku sitten tuplataan ja katsotaan, missä vaiheessa alkaa se lössi vähenemään. Siis tuolla on vielä tuommoinen jono tuolla pihalla. Ei se kyllä näy toista, mutta joka tapauksessa. Joo, no niin. Kyllä. Kyllä. No, on sinne joku tulos. Joo. Etä ihan. No, mutta yhtä kaikkea se... Tämä on ihan mahtavaa, että tämmöisiä asioita ei voi ottaa etuoikeutena. On tullut se hieno ilta. No joo, siis tässä on jo viikatteen lähes tasavuosien juhlasyksyä takana jo useamman esiintymisen ajalta. Löytyykö mitään hienoja, huonoja, iloisia, ikäviä muistoja menneiltä viikoilta? Keikkojen tiimoilta, miksei muutenkin? Oltiin tossa itse asiassa mun mielestä hienoja muistoja nyt tämän syksyn osalta on kaksi edellistä viikonloppua. Oltiin Eestin rock-bändin Kosmikudin kanssa. Eli oltiin yksi viikonloppu Viron puolella, Tartu Tallinna. Ja sitten viime viikonloppuna oltiin sitten Suomessa, Hämeenlinna, Helsinki. Ja siinä on joku semmonen taika, että jos lämpimämpää tunnelmaa hakee, niin se alkaa sitten jo haisee saunavuorolla. Kyllä. Vuosihan on lopuillaan, eli on hyvä katsoa myös tulevaisuuteen, tai et tiedäkö hyvää, mutta katsotaan kuitenkin. Eli mitä niin, no, katsotaan kuitenkin. Eli viikate ja vuosi 2018, mitä tapahtuu? Se on meille vähän mystisyyden asioiden peitossa. En osaa sanoa. Uutta musiikkia tehdään, mutta lähtökohtaisesti 2019 tulee olemaan semmoinen, milloin lyö taas oikeasti semmoinen iso suonikas halko pesään. Että nyt 2018 menee todennäköisesti valmistellessa vuotta 2019. Mutta eikö keväällä tehdään keikkoja, kesällä tehdään keikkoja, syksyllä todennäköisesti valtaudutaan uuden levyn niin valmistukseen, äänitykseen, tämmöisiin näin. Ensi vuonna tapahtuu, mutta se ei ole semmoinen, niin kuin, me ei osata sitä valot sammua politiikkaa, että kyllä meillä on oma fiksa, että on mukana. Joo, ihan viesiksi ei mene. Joo, sitten mukavan jutun tokihan päätteeksi. No mainostan Swamp Musicia, koska se on niin hemmetin hyvä kauppa myös samalla, mutta kuulin huhua, että Kalle, sä oot käynyt levykaupoilla, se ei ole kovin outoa, mutta ootko ostanut jotain outojen yhtiöiden albumeja, voisitko hieman esitellä? Löytyi itseasiassa tämmönen ruotsalainen Entombed Orchester, kyllä joo. Aika kiva tämmönen eläinten ystäviä ovat, se itse on allerginen. Niin se, että tässä on sekä latauskoodi että antihistamiini, että ei ole aivastuttamaan mukana. Jotkut sanoo, että tämä on, Simo sanoo siis, että on Enskan niin sieltä paskalta kaudelta, mutta että mitä löytää sieltä niin hyviä biisejä. Toisaalta jos niin hyvien kappaleiden tekijät tekee biisejä, niin on se kyllä ei mikä tahansa, ne on hyviä.
jätkiä. Sitten tämmönen, mä en tiedä, onko lehden lukijat törmännyt aikaisemmin. Tämmönen, Motörhead ja sitten tämmönen Overkill tyyppinen single. Toisella puolella on Breaking the Law niminen kappale, joka on sit lainabiisi. Tää on tehty Kilmister Campbell D kokoonpanolla. Ihan taltioitu siis 2006. Ja itse asiassa nekin ties kertoo, että oli tuossa puhetta, että kumpi biisi, Overkill vai Break the Law, niin kumpi on vanhempi. Niin Overkill on tullut 79. Ja sitten Brick Steel, josta Break the Law löytyy, niin se on 80. Eli nyt pitää sanoa, että Judas Priest hävisi niukasti. Mutta joo, tällainen tosiaan löytyy. Ja pitää se olla, jos kauppias niin sanoo, että ota Kalle siitä levy haltuun. Olen itse huomannut tämmöisen keissin, että elatusmaksuista selviää puhumalla, uusinta julkaisusta ei. Käyttäkää levykauppoja.